Moro! Ja terveiset täältä ei niin aurinkoisesta Oulusta. Ei anneta kuitenkaan se haitata, nimittäin tässä mun takana näkyy Daalin just valmistunut uusi tukku täällä Oulussa. Ja on muuten vimosen päälle hieno. Tämähän on rakennattanut Terva Kiinteistökehitys ja me Neulasella ollaan toimittu tässä LVI, sähkö- ja automaatiosuunnittelijoina. Käydään kurkkaa sisällä vähän miltä siellä näyttää. Wow. Kyllähän täällä talotekniikkamiehen silmiin ensimmäisenä paistaa tää valaistus. On nimittäin tasainen ja tehokas. Tässähän jokainen tila mallinnettiin tämän valaistuksen suhteen erikseen ja sillä varmistettiin, että se teho on riittävä ja valo on tarpeeksi tasainen. Ja ainakin omasta mielestäni lopputulos on tosi onnistunut. Täytyy muuten sanoa, että tosi hieno yksityiskohta nämä lamput. Ne on mahtavalla tavalla käytetty IV-kanavaa hyväksi. Ja IVstä puheen ollen, niin täällä on yksi omasta mielestä tosi hyvä juttu, nimittäin lämmitys on tehty ilmalämmityksellä. Tarkoittaa käytännössä, että meillä ei kulje mitään lattialämmitysputkia täällä lattiassa. Ja niin kuin näkyy, täällä on paljon isoa hyllyä, jota pultataan lattiaan kiinni, niin niitä on helppo sitten jatkossa siirrellä ees takaisin täällä, eikä ole mitään rajoitteita sen suhteen. Monestihan nämä tukut mielletään tämmöisiksi pölyisiksi halleiksi, mutta niin kuin näkyy, niin tämähän on aivan täys vastakohta. Hyvä esimerkki on myös nämä täänpäädyn toimistotilat. Siellä on ihan yhtä lailla vimosen päälle ilmanvaihot ja valaistukset niin kuin täällä hallissakin. Mutta siellä löytyy sit lisäksi vielä jokaisesta huoneesta ihan säädettävä jäähytys, niin kaikki pystyy säätämään työolosuhteet mieleisekseen ja siellä viihtyy. Tässä projektissa tilaajalla oli tarkat vaatimukset tämän tekniikan suhteen, mitä halutaan. Silloin suunnittelijalla on tärkeintä kuunnella ja ymmärtää ne vaatimukset ja toteuttaa ne parhailla keinoilla. Ai, kato. Morjesta. No, kerran satuit siihen, niin kerro vähän, että miten sun mielestä tämä homma meni ja miten olette viihtyneet täällä? Kyllä me on viihytty täällä, että minusta oli hienoa, miten Neulanen otti heti alusta koppia tästä, että mitkä meidän tarpeet ja vaatimukset on LVI- ja sähkösuunnittelulta varsinkin, ja päästiin heti niihin aloituspalavereihin mukaan ja hienosti käytiinkin siellä ihan läpi juurta jaksaa, että mitä vaaditaan toimivuudelta ja turvallisuudelta ja energiatehokkuudelta, niin minusta nämä kaikki toteutui hienosti tässä projektissa. Tämmöinen kokonaisuus meillä oli täällä tällä kertaa. Ai niin muuten, hei, tärkein unohtu. Konehuone. Sehän kiinnostaa kaikkia. Käydään kurkkaan. Ensimmäisenähän meiltä löytyy tää vakki täällä. Se on käytännössä tää rakennuksen aivot ja ohjaa tätä kaikkia tekniikkaa. Sitten löytyy vähän ATK-kaappia. Tämä ilmanvaihtokone on tässä noille toimistotiloille. Sitten täällä on vähän jytkympi IV-kone. Tämä hoitaa tuon myymäläilmanvaihon. Tänne seinälle kun katsotaan, niin meillä on sähköpääkeskus ja sitten vielä viimeisenä täällä niin kaukolämmön jakokeskus. Näillä laitteilla tämä kiinteistö käytännössä toimii. No niin, nyt on kaikki kierretty ja täytyy sanoa, että olipa hieno paikka. Jos sulla on tarvetta LVI- tai sähkösuunnittelulle, niin ollaan yhteyksissä. Moro!